Terve! Hyvää päivää ja iltapäivää. Minun nimeni on Monikka Aavik. Minä asun tällä hetkellä Koplissa, missä on sellainen oikein ihmeellinen taiteaita, mutta se on melkein vain nurkka. Sen takia, mutta tähän on mahdutettu kertakaikkisesti sen ihmisen työ ja vielä kiveistä vielä, niin sitä kivistä mä en nähnytkään. Kivet oli ulkopuolella koko ajan, nyt se on täällä yksi osa. Oi. Mä kertakaikkisesti ja kiitos, että hän pyysi suomeksi puhumaan. Siksi minä olen Suomen kotihoidossa ollut töissä 20 vuotta ja sieltä jäin eläkkeelle. Ennen olen Virossa ollut. Ja sitten päiväkoteissa Suomessa, joka paikassa se tarkoittaa sitä, että minun oli pakko tulla Suomeen, kun täällä Virossa alettiin Viron itsenäistymisen ajan alussa entisillä omistajilla taloja takaisin ja mua nostettiin pois. Niin mä sain semmoisen läävään vastaan. Niin minun oli pakko tulla Suomen opiskelevan vuonna 1997. En osannut yhtäkään sanaa suomea. Sanoin vaan terve ja menin kouluun. Tähän aikavuodesta elokuussa 1997. Tässä ollaan nyt katsomassa tätä kauneutta. Se tai ei nyt puolessa tunnissa.